No, siihen tulee suoraan muitakin. Niin, mennään. Joo, hypätään heti. Hyppää kohti suoraan alaspäin. Joo. Mennään molemmat isolle talolle, koska tänne tulee ihan varmasti äijä. Joo. Tää katsotaan. Käyn kattoo, onko tuossa pikkutalossa aseita. Mutta mennään isolle talolle. Jos sä meet ison talon alakertaan, mä menen yläkertaan. Joo. Joo, tähän niin. Ihan varmuuden vuoksi. Tos on sitten sieltä tuossa pikkutalolla, kun päästään siihen. Joo. Täällä on meille minisieldejä. Mut alakerrassa. Täällä on pelkkiä panoksia. Onko mitään asetta? Ei oo vielä. No voi perse, mä en saa mitään. Joo, tuu vaan. Ei tullut mitään asetta molemmille. Käykö se kattoo sen yläkerran? Joo. Tää saa muuten jossain lähistöllä. Juu, retailissa. Otanko mä tän sieldin vai sen? Mä annan sulle minisieldin, ota sen jälkeen se on iso sieldi. Joo, täällä on arkku, voit tulla tänne. Täällä on minisieldejä lisää. Joo, no iske siitä kaksi naamaa ja selkeä iso sieldi. Joo. Hakkaa meillä vähän puuta äkkiä. Mulla ei ole tosiaan sit ku pursti ase, että... Joo. Mulla on slurppi ja medkitti ja sit on kaks minisieldejä. Ota itelles pistooli niin kun lähitaistelua varten. Joo. Paljon parempi kuin pursti. Mä sain taktikalin, nois. Joo, et jos me tää voitaan, niin me rikotaan meidän Suomen ennätys. Se olisi ihan asiallista. Se olisi kyllä aika kova. Ei vitsi, tää on lootittu. Surkee alku. No hitto. Mä veikkaan, että nääkin on lootittu. Oi kökkäre. Jos nää on lootittu, me täytyy keksiä joku toinen reitti. Penat, näitä ehkä ei oo lootittu. Mitä ihmettä? Ei oo, tossa ajalle hei M4. Tossa noin. Joo, thanks. No problem. Vihreä M4 ajalle tosta. Kiitos, jos kiitos. Jos tänne minisieldit meikäläisellä, voisin kantaa ne. Joo, venaa sitten, kun mä nyt sekoilen näiden kanssa. Noin, sitten mennään. Pistoli, IT ja... Pistooli kannattaa säilyttää lähitaistelua, ellei sulla oo submasinekania. Joo, niin mä laitan sen vaan tonne vitoseen. Okei. Okay. Pumppuhaulikko, ota sä toi. Jos sopii. Joo. Eli mulla on meillä kaksi minisieldiä ja yksi iso sieldi. Joo. Mulla on yksi lurppi, media, 5 bändäkeä. Nice. Eli yritetään pitää nyt etäisyyttä taas tiimeihin, koska meillä on täydet armorit, meillä on molemmilla neloset, niin yritetään pitää etäisyyttä. Joo. Pandakeita lisää, ei mitään muuta. Eikä me lähetä tonne ihmisten ilmoille niinku joka kerta. Vai mitä sanoo Väisänen? Kyllä. Sehän passaa. Kyllä. Ois tosiaan supi kiva tähän niinku tän pistoolin tilalla. Niin, se olisi kyllä kova. Toivottavasti jostain tulee vastaan. Mutta toi pistooli on oikeesti helppo ase, ja sillä tekee saakelisti lämää, jos niinku ei löydy supia. Aja. Mutta... No siinä on tactical shotgun, ehkä... No, otat nyt, ehkä se pistooli on vähän varmempi valinta. Otaks sä ton? Ton tosta... No, voi jeesus. Noin. Minkä mä korvaan, bandaget sille vai? Bandaget vaikka, joo. Toi pumppu vaan tää niin ison etulyöntiaseman tossa lähitaistelussa, että mä vittin ettei sitä vielä pois. Niin. Tuolla on rakennettu tuolla vasemmalla, ja siinä joku kuollukin siellä saattaa olla, joo. Kyllä. No ei vitsi, pistooli taas. Olisiko nyt äijälle submasinekani jostain? Kyllä. Pistooli. Parempi pistooli äijällä. Joo.
Oi vitsi, mistä mä keksin täällä submasin ekani? Paljon sulla rakennusmateriaalia? Mä oon tähtiä 72 puuta, eikä mitään muuta. Se oli runollista. Niin oli. Oi vitsi, meillä ei vieläkään sitä polttia. Käydään nopea vilase, jos saltissa on porukkaa. Mennään, no. Se poltti pitäisi kyllä saada. Se olisi kyllä asiallinen. Se olisi kyllä. Jäi jälle submasinakani tietenkin. Tuolla on jotain vielä luuttimatta. Hei, täällä. Seuraavaan meikäläistä. Joo. Kohta tulee ehkä lähitaistelua. Noni. Mennään sinne katon sisällä, sä et mulla on yhden ison shieldi. Joo, mä droppaan sen tähän. Kuoliks toi suoraan? Knokkasiks se ollenkaan? Joo, se kuoli suoraan. Joo. Mennään ettei ajalle submasinakaan, mä otan tosta kantoa. Oho, iso shieldi. Poltti, nyt näyttää hyvältä. Ah, jes, yksi toi ämpäri. Kyllä, saaksä ison shieldin mukaan? Joo, mä korvaan ton pistoolin sillä. Joo. Nyt on kyllä paineita oikeesti voittaa. Jep. Tuolla on vihreä tommonen hyvä submasinakani, jos haluat. Joo. Joo, lähetään sitten tonne ihmisten ilmoille, kun oot valmis. Venaan sua tässä. Noni. Nois. Onks sulla pikkupanoksia tai mediumia liikaa? Tossa on molempia. Thanks. Entäs rakennusmateriaalia? Tossa on. Tääks jossain ammuta? Juu, täällä. Venas, ollaan tässä hetki. Katos, tää jäis hetken paikallaan. Toi yksi standaa tossa koko ajan. Juu, mä ammuin sen ihan henkihieleriin. Mä asuin kerran tohon oikealla puolella vaan. Okei, nois. Täällä tulee toinen tiimi. Joo. Ammuttiinko sua selkää? Ei ammuttu. Tuossa kukkulan takana on toinen tiimi jossain. Mä tein tuolla 30 suunnassa. Onko se toinen sit jo hitto? 3-4-5 suunnassa ilmeisesti. Joo, no mä teen tähän nyt kyllä. Ei hitto. Vähän suojaa itselleen. Okei, jos sä katsoit siellä, niin tuolla on myös suunnassa 30 on yksi tiimi. Hyppii ton radiomaston takana. Okei. Hitto. Se voi olla se tiimi, mistä mä puhuin. Mennään luuttiin toi yksi tiimi. Onko sulla tilaa medkiteillä? Oo. Ota sä ne. Ja sitten on skarri äijällä, ota sekin siitä nopea. Joo. Noni. Nois, jätään panoksia tuolla myöhemmin. Tuolla se tiimi menee. Paljon sulla on M4-seen kuteen, ei kun skarriin kuteen. 100. Okei, no sitten niitä tarvii vielä jakaa, mulla on sitä 30. Tossa on handgun, ei kun submasinakaan, niin. Thanks. Vitsi oikeesti näitä paineita oikeesti, kun yrittää rikkoa Suomen ennätystä. Jep. Se on varmaan se tiimi vieläkin tuo samassa paikassa. Luultavasti. Mutta hittu kun on avointa. Niin no, mutta mulla on tosiaan poltti, että it's all right. Nyt mennään tonne aika keskelle aluetta, mennään valottaa kun saakeli vuori meille sieltä ja pelataan niin nynnysti kuin ihminen voi. Joo, kannataan. Tuo rekassa voisi olla meillä vielä arkku. Tuolla voisi olla meille jotain, ei oo. Mä käyn nopea katsoa, onko täällä meille arkkua. Ei oo, mennään sinne. Tuolla ammutaan, mutta ei anneta niitten häiritä meitä.
loppualueesta tulee aika mielenkiintoinen suoraan sanottuna. Jep. Täällä voisi olla meille vielä toinen iso shieldi jossain. Ei kun nää on lootittu, voi saakeli. Kato ettei täällä on mitään, mennään ton vuoren oikealta puolelta, oli täältä. Mä vaan kävin kattomassa tossa jotain herkkuja. No joo. Joo, pidä tosiaan skari valmiina, meinaa nyt voi tulla kukkulan takaa mistä tahansa tiimi. Kyllä. Siis tarkoitatko sä, että peruna? Joo, juuri sitä. Okei. Onko sulla yhtään turhaa rakennustavaraa, esimerkiksi tiiltä tai puuta? 300 puuta, 200 tiiltä. Mulla on vaan, no joo, kyllä ei sitä tarvi mitään. Paljon sulla? Mulla on vaan 170 puuta, ei mitään muuta. Otan noin. Thanks. Täällä saattaa tulla äijä kohta tästä, pidä skari valmiina. Tän vuoren takana on jossain äijä. Voi tulla ihan mistä tahansa. Okei. Okay. Ei vitsi, se katos johonkin. Perhana se pääsi mun silmistä. No, jatketaan mennyt. Päästään jää tulittamaan takaa suoraan. Niinpä. Se olisi kyllä huonoin mahdollinen. Skeva. No, me ollaan sopivasti täällä rajalla. Kyllä, tästä on tommonen messi. Se violetti submasinikone. Ai juman kekka. Kyllä, sillä Väisänen pistää viholliset ojennukseen. Kylläkin. Pistää tappia pyllyyn. toi skarja pikku subi on paras kyllä. Ai hitto, just takaa tulee. Fuck, jostain muualtakin ammutaan, pakko tehdä sua eteen. Oh, tulee granaattia, mulla lähtee hiiteen täällä. Joo. Ei perse. Mä en tiedä yhtään missä ne on. Tuolla, ei vitsi, kahdessa suunnassa ei. Joo. Oh fuck, hitto mä knokkasin tänne, mä en tiedä mistä se ampuu. Äijän täytyy tehdä suojaa vähän paremmin. Fuck. Äijällä ei ollut mitään suojaa siinä. Joo, mä olin juomassa tähän hiton pöntöön. Oh fuck. Mä röömin tonne puun taakse. Eka toi alue liiku. Älä me. No voi perse. Niin, entä yritetä suojaa vähän paremmin. Toi oli aika... Joo. Huono juttu. Paljon sulla on, onks sulla mitä parannuskamaa? Heitä meskitti ainakin ekan aamaa. Joo, se löytyy kyllä. Tossa ajalle sitten kaksi minishieldiä. Mitä, mulla on yksi iso pönttö ja sit on yksi lurppi, mitä mä tekisin niillä. Ota minishieldit ja iske sen jälkeen iso shieldin aamaa. Joo. Mä käyn luuttiin nää tällä välin, meillä ei hirveesti aikaa. Hitto, onneksi se ouna sitten. Kyllä. Ai niin hitto, mä voisin ottaa sitä sen slurpin melkein. Joo, mä voin tiputtaa sen. Joo, tiputtaa sitten kun ollaan vierekkäin, kannata. Vielä. Mulla on yksi medkit tiellä. Nice, jos sä heitä mulle slurppi nopea. Jep, tos. Tuolla on vielä tää yksä, ettäisikö me luuttia se. Ei me tarvita siltä mitään. Joo, mennään vaan. Sano nyt jos tarvii, tarvitsä sä puuta? Mulla on 1000. Joo, anna vaan. Mulla on 255, mutta sitten kuluisit ihan sikan. Thanks. No problem. Entäs mediumeita? Paljon sulla on? 100. Tossa on, ei vitsi. Tää on tosi vaarallista aluetta pysähdellä. Thanks. Joo. Sitten seuraa meikäläistä niinku hai laivaa. Kyllä. Mulla on tosiaan enää ainoa mikä mulla on, niin on yksi medium medkitti. Okei, okay. Mulla on 10 minishieldia. No joo. Voi vitsi, tää on oikeesti kuumottavaa. Tää alue on todella surkea, niinku oikeesti. Ja tonne eteen rakennetaan. Mä osuin siihen 2 kertaa, sen lähti sieltä pois. Nice. Mä osuin siihen kerran, eli silleen tosiaan.
Mitään. Sitten hypi. Siinä ne ampuu kohta ehkä poltilla. Mennään mä kokeile yltäisin tonne. Ui, sieltä tulee Ringon kutia. Tein itelleni suojan tähän näin. Joo. Varo. Jep. Mä oon täällä vähän sun takana, kun mä oon suojassa. Ne molemmat kuoli. Toinen sai sniperista. Sitten tuut vaan tänne. Me ehitä mennä luuttiin noita äijä. Meinaa niitä ammuttiin sniperilasta. Joo, en mä ainakaan tarvi mitään. Mä tarvitsin Grand Lancerin kuteen ja mulla on tasan yksi lipas. Ei vitsi, mulla... ollut sinko. Ei, mä oon tyhmä. Mä on pakko hakea se sinko. Voi saakeli, sori. Mä tanssian sinko meillä. Joo, ei mitään. Vitsi, mä oon kyllä... Mistähän se on? 250 metrin päästä. Ihan mistä tahansa voi olla. Okei. Me ammutaan sitten kohta luultavasti sniperilla tuon varovain. Joo. Varo. Otin medkit. Joo, nice. Ja mä saan minisiälitkin tosta matkaa vielä. Nice, onko sulla singon kuteen? No, ei oo. No voi kökkäreen. No ei auta, me täytyy mennä näillä. Mulla on 6 kutia sinkoa. Joo, oh shit, joo. Nyt mennään tänne. Mitä? Hui saakeli. Venä, heitä tähän yksi medkitti nopea. Äkkiä mä täällä. Meillä on oikeesti kiire. Jep, tos. Thanks. Siis oikeesti ampumaan 300 metrin päästä avikalla liikkeestä. Mitä hittoa? Vitsi mitä paskaa. Totta, se on joku saakelin maailmanmestari. Vaikka olisi, niin jos se 300 metrin päästä ampuu avilla, se on onnä. Tässä jossain oli airdroppi, mä en enää muista missä. Ei vitsi, se nyt jää. Pitäis kari valmiina. Siinä. Ohi että päähän suoraan. Nice, siitä lähti harvoin. Okei, se ampui mua seinän läpi. Ja hittoo. Tapoiko mä en näe sitä. Mä en näe sitä missä on. Se on ilmeisesti meidän alapuolella. Jostain tulee singon kutia. Mä oon täällä päällä sun kanssa. Kato sitä suuntaa. Jep. Ei näe mitään. Näet sä sitä? Joo. Mitä hittoa, se on pakko olla mennä alla. Tehdään tuolla vielä... hyppii 285, sieltä tulee toinen tiimi. Varo, ettei jää musta poltilla. Oh fuck. Tää on perseestä. Ajok, nokkasin niistä toisen. Hei, se yks äijä. Onks siellä? Juu, tapa. Tapa, please. Ai hitto, mä tipuin siltä, sillä on ihan sika vähän OP:ta. Mä tapoin sen. Mä tarvin äkkiä medkit äijältä. Nopea. Tuu tänne mun rakennukseen ihan millä keinolla ikinä. Joo, tullaan. Mulla on 2 HP:ta. Älä nyt itto ne tuhos ton jutun. Hyppää tän alas vaikka tänne. Jos mä lähden tästä, mä saatan kuolla koska tahansa. Okei, no mä tuun sinne uudestaan. Hitto. Joo, siis... Knokkasin toisen. Pääsekö? Mulla on oikeesti 2 HP:ta. Hitto, tää on perseestä. Ei nyt tarko rakentaa portaat tänne. Noni, nyt. Tossa. Thanks. Sitten räiskit tota äijää. Kuhan ei knokkaa sua avilla. Sait sä ne metkitit? Juu, äsken naamaa. Onks sun mini sieltä? Oh. Kuhan ei knokkaa sua avilla, niin kaikki hienosti. Mä en enää näe niitä lähtee. Eikö tossa ne oo? Ota metkitit tosta. Jep.
Onko se on launchpadia? Ei oo. Ei kökkäre. Hei, hei, Skarrin kuteen. Mulla on nuotio. Okei, Skarrin kuteen. Voit heittää nuotio. Äkkiä Skarrin kuteen, mulla on yksi lipas. Oh, vääriä. Hitto, ota siitä kaikki. Onko sulla itelläs? Ei, mulla jää joku 30 hitto. No, mennä, ota tosta. Thanks. Mä oon vaihto, mulla jakaa noin. Sitten seuraat meikäläistä. Oi perhana. Sinkoa. Nokkasin toisen. Joo. Seuraa vaan. Jep, tulos. Mä en saa rakentaa. Tapa. Ei. Oh fuck, mä tipuun alas. Mä varmaan kuolen. Sun on pakko tappaa sä ja tai me hävitään tää. Mä en näe sitä tällä hetkellä missään. Missä äijä menee? Mä oon täällä alhaa, mä oon tulossa ylöspäin. Se on siinä sun vieressä rakennus, mä ammustan täysin. Oi! Nice! Rikottiin just Suomen ennätys. Huhhuh. 7 voittoa putkeen. Huh, no niin. Kyllä hullu. Kattokaa sä, että mä näytän vielä Fortnite-trackerista todistukseksi, että 7 voittoa putkeen. Mä en tiedä, toi ei ehkä vielä päivittänyt toi viimeinen matsi, katsotaan. 1, 2, 3, 4, on. Siinä on teille äidille todiste, että me rikottiin just Eetun kanssa meidän entinen Suomen ennätys, joka oli 6 duo-voittoa putkeen, niin tässä on 7. Siitä näette 7 matsia, mode duo kaikissa, ja siinä on winner, joo, on siinä 7. Huh, jees, kiitos, että katoitte, ja adios.